Biometrian tehtävänä on hakea säännönmukaisuuksia meissä olevien eroavaisuuksien keskeltä. Miksi toisilla on tummat hiukset ja toisilla vaaleat hiukset? Miksi toiset on taipuvaisempia keräämään massaa keskivartaloon kuin toiset? Tai miksi toiset on alttiimpia sairastumaan vaikkapa syöpään kuin toiset? Ja se, mitä biometriassa tehdään, on, että siellä kehitetään työkaluja näiden eroavaisuuksien löytämiseksi ja sovelletaan niitä, käytetään niitä näissä tutkimustilanteissa. Se bio siinä biometriassa antaa vinkin siitä, että näitä menetelmiä kehitetään nimenomaan lääketieteen ja biotieteiden avuksi ja tueksi. Eli mun tutkimusryhmä tutkii erityisesti geenien osuutta tässä erilaisuudessa. Että me tiedetään, että savolaiset ja pohjalaiset eroavat jonkin verran perimältään toisistaan. Me voidaan asettaa kysymyksiä, kuten että miten tämä erilaisuus sitten heijastuu niissä ominaisuuksissa, mitä me näemme vaikkapa savolaisissa tai pohjalaisissa. Toisaalta meidän ryhmä tutkii sitä esimerkiksi sydäntautiin suhteen, että tosiaankin mistä se riskien erilaisuus eri ihmisillä johtuu, kuinka paljon se on kiinni meidän omista elintapapäätöksistä, kuinka paljon se on kiinni meidän perimästä. Ja sitten kun me ollaan löydetty se tieto, me tiedetään, että se on noin puolet ja puolet molemmista, niin sitten me mennään sinne genomiin perimään, lähdetään hakemaan niiden 3 miljardin emäsparin joukosta, jota meidän kunkin DNAsta löytyy, niin hakemaan niitä emäspareja, niitä variantteja, niitä geneettisiä merkkejä, jotka saa aikaan niitä muutoksia riskissä. Ja tällaisia merkkejä on esimerkiksi nyt sydäntautiriskin suhteen löydetty jo 50. Yksi suuri kysymys tällä hetkellä on se, että miten me käännetään tämä tieto, jota karttuu kovaa vauhtia perimästä meidän sekvenssistä, sen vaikutuksesta meidän eri ominaisuuksiin ja meidän riskeihin sairastua, niin miten me käännetään se meidän kaikkien hyödyksi meidän terveydenhuollossa, meidän terveyden edistämiseksi. Ja nyt biometriset, tilastolliset ennustemallit on yksi tärkeä työkalu siinä, että miten me ennustetaan, että kenellä ne riskit on suuria, kenellä ne on pieniä, kuinka varmoja ne meidän ennusteet on, me haetaan sille vastauksia. Ja sitten me pyritään siihen, että näitä saataisiin meidän kaikkien käyttöön, näitä riskiarvioita, niin että voitaisiin ehkä paremmin personoida tai henkilökohtaistaa sitä suositusta, hoitosuositusta, tai paremmin sanoa, että mitkä lääkkeet sopivat kenellekin, kenelle kannattaa tätä lääkettä syöttää, tai kenen kannattaa jo varsin varhain nuoressa iässä aloittaa ja pitää huolta siitä, että lenkillä käydään 3 kertaa viikossa ja niin päin pois.